Ja näin lehdistötilaisuus pelität Sapko-ottelu ja pelitty on 50-vuotisjuhlapeli. Ja voiton vei Sapko ja otteluhan oli kerta kaikkiaan jännittävä ja huipentui tuohon maalivahdin tekevään maaliin. Ja vierasjoukkueen Pasi Räsänen valmentajana kertoo sitten omat kommentit ottelusta. Joo, taas startattiin erinomaisesti ensimmäisen erään peli oli mun mielestä meiltä ehkä paras. Toinen erä oli vähän huonompaa, mutta viimeinen erä me oltiin kyllä hyvin. Me tehtiin voittavia asioita tuolla kentällä ja jaksettiin jauhaa meidän neljällä kentällä tuossa noin. Ja erittäin hienoja maaleja, kaksi kappaletta siihen ja vielä kruununa päälle maalivahin tekemä maali siihen. Oli loistava viimeinen erä ja kyllä me koko viikonlopun pistesaldo on tyytyväinen, mutta pelin sisällä vielä paljon asioita, mitä pitää tehdä paremmin. Mutta niitä alkoi vähän näkyä tuossa viimeisessä erässä, että joukkue kyllä otti niskasta kiinni sen huonon toisen erän jälkeen. Mutta tästä matka jatkuu ja ei mitään, yritetään parantaa omaa tekemistä koko ajan ja sitä kautta mennä eteenpäin. Kiitos. Ja onnittelut hienoilla pelitolle. Hieno ikä jo, 50. Kiitos. Ja kotijoukkueen päävalmentaja Vesa Petäjä, pelität 3-1 johdossa ja siinä vaiheessa vielä näytti hyvältä, mutta mitä sitten tapahtui? No, siinä tietenkin vähän turha, tai ensin pieni virhe kaveri 3-2 ja sitten vähän turhaa päästiin ylivoimalle ja siitä sitten meidän riistopelaaminen alivoimalle epäonnistui ja saivat laukaisupaikan ja tekivät maaliin. Peli oli tasan. Mutta ei sillä, jos kahta eka erää mietti, niin eka ihan 5 minuuttia suunnilleen oli meiltä aika heikko, ettei oikein ollut koneet käynnissä. Se oli selkeästi Sapko-hallinta, mutta sen jälkeen mun mielestä 35 minuuttia, niin meiltä oli niin kuin päivän parasta peliä. Ja kolmanta erää sitten oikeastaan loppu kaikki, että loppu bensa ja loppu kaikki. Siihen pari jäähyä, ehkä vähän turhanlaista jäähyä meiltä, hölmöä jäähyä ja siihen sitten johtomaali. Ja sitten selkeästi oli sen verran väsynyttä pelaajaa, ettei ollut ehkä mentaalistikaan semmoista energiaa sitten lähteä kampeamaan. Että se nyt ei tietenkään mitenkään hyväksyttävää, mutta kyllä tietenkin, jos itse miettii, niin vähän silleen omaa piikkiä aika isostikin, että olisi aiemmin viikolla niin peliaika olisi pitänyt jakautua tasaisemmin. Ja näissäkin peleissä, näissä Sapko-peleissä, niin pystyi jakaa jotenkin peliaikaa tasaisemmin niin, että oltaisiin jaksettu sitten paremmin tuo loppukin. Mutta tänään näin ja tästä eteenpäin.